Tervetuloa jälleen Uutisraportti-podcastin pariin. Tänäänhän on torstai, 22. päivä elokuuta, vuosi on 2024. Minun nimeni on Joona Aaltonen ja me olemme Sanomatalon viidennessä kerroksessa. Yhä. Tämä alkaa jo, että aina sanoa, että väistötiloissa viidennessä kerroksessa, niin tämä on pitkäaikainen väistö, mutta ehkä me vielä pääsemme takaisin joskus sinne meidän tuttuun ja turvalliseen 7- tai 6-kerrokseen. Varmaan 7 meillä remontoidaan ne uudet äänitystilat. No, mutta minä en ole täällä yksin horisemassa, vaan kanssani täällä on ulkomaan toimituksesta Rasmus Helaniemi. Moikka. Politiikan toimituksesta Oskari Eronen. Moi moi. Ja kotimaan toimituksesta Heini Pitkänen. Hei vaan. Hei vaan kaikille. Tämän viikon podcastissa me keskustelemme tämän päivän, itse asiassa muutama tuntia sitten tulleesta yllättävästä ministerivaihdoksesta Suomen valtioneuvostossa. Sen jälkeen hieman työ- ja elinkeinoministeriön virkamiehen hämäristä viulukaupoista ja aivan lopuksi vielä sitten sähköpotkulaudoilla hurjastelemisesta. Ja aivan lopuksi vielä on sitten tietenkin tuttuun tapaan hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Niitä meillä kullakin elämässä varmasti tulee vastaan, mutta käydäänpäs nyt siihen asiaan. Sisäministeri Mari Rantanen ilmoitti tänään yhdessä perussuomalaisten puheenjohtaja valtiovarainministeri Riikka Purran kanssa pitämässään tiedotustilaisuudessa jäävänsä syyskuun alussa väliaikaisesti sivuun tehtävästään. Rantanen kertoi syyksi sen, että hänen lapsellaan on äkillinen ja vakava sairaus. Rantasen arvion mukaan hän on sivussa tehtävästä vuoden loppuun asti. Tämän aikana, kun Mari Rantanen on poissa tehtävistä, niin hänen sisäministerin salkun ottaa kannettavakseen liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne, kuin myös perussuomalaisista. Ja hän tulee hoitamaan sitä liikenne- ja viestintäministerin salkkua tässä sisäministerin salkun ohessa. Mitäs, kun heräsitte aamuun, niin osasitteko odottaa, että tällaista on tulossa? Ei kyllä, en ainakaan osannut. Ei tainnut politiikan toimituskaan odottaa sen perusteella, mitä sivusta seurasin teidän keskusteluja. Ei odottanut politiikan toimituskaan. Että aamulla tuli tosiaan kutsu tiedotustilaisuuteen, jolla ei ollut otsikkoa. Oli vaan tieto, että Mari Rantanen ja Riikka Purra pitää tiedotustilaisuuden. Ja me niin kuin tästä kombinaatiosta jo arvattiin se, että kun on ikään kuin puolueen puheenjohtaja ja sektoriministeri, että todennäköisesti jotain niin kuin ministerivastuisiin liittyvää. Mutta ei silloin toki vielä tiedetty, että tällaisista kyse ainakaan omiin korviin ei ollut aikaisemmin kantautunut tämä Rantasen lapsen äkillinen sairastuminen. Tai hän on itse asiassa aikuinen lapsi jo, mutta hänellä on tällainen vakava kehitysvamma ja hän on aikaisemminkin ollut Rantasen hoidettavana. Voitko kertoa jotain tästä niin kuin lähdeprosessista tai jotain, kun meilläkin niin kuin breikattiin se HSN-lähteet, tavallaan oli jotain tästä kuullut. Ymmärrän, että et voi varsinkaan lähteitä tietenkään voi kertoa, mutta voitko vähän jotenkin raottaa, että miten se politiikan toimittajan tällainen sisäinen jotenkin kuhina oikein tapahtuu? No nyt, jos tässä joku lähde kuuntelee, niin voitte olla huoletti, en tosiaan ole teitä tässä paljastamassa, mutta tosiaan me joku vajaa tunti ennen tiedotustilaisuuden alkua me pystyttiin omina tietoina kertomaan se, että tällainen ilmoitus on luvassa. Oikeastaan tiedettiin myös se, että Lulu Ranne ottaa tämän tehtävän hoidettavaksi yhdestä lähteestä, mutta siihen me ei saatu ikään kuin riittävää vahvistusta, niin sitä me ei voitu kertoa ennen tätä tiedotustilaisuutta. Eli aina jos kertoo ikään kuin tällaisia HSN-lähteinä tietoja, niin sillä pitää olla vähintään kaksi toisistaan riippumatonta lähdettä. Varsinkin kun tämä aihe oli aika tällainen sensitiivinen ja ikään kuin iso uutinen, niin haluttiin varmistaa, että lähteet varmasti ikään kuin pitää paikkansa, että niillä on oikeasti ensikäden tieto siitä, että näin on tapahtumassa. Ja ei se sen kummempaa kuin tiukkaa soittelua ja viestittelyä erilaisille tahoille, jotka vois aiheesta tietää ja sitten yritetään saada siitä se tilannekuva mahdollisimman nopeasti haltuun ennen muita. Jännittävää. Ei se loppupeleissä ihan niin jännittävää. Totta kai se on aina niin kuin hienoa, kun on ikään kuin sen äärellä, että nyt me pystytään kertoa jotain ensimmäisenä, mutta aika loppupeleissä samanlaista työtä se on kuin ikään kuin muukin toimittajan työ, että vähän ehkä enemmän tällaista mystisyyttä. Niin mun mielestä sitä on vähän silleen ikävä mystisoida niin kuin liikaa, koska tollainen niin kuin äkillinen lapsen sairastuminen, jonka takia joutuu jäämään pois tollaisesta tehtävästä, niin sehän on tosi surullinen uutinen. Ja mun mielestä
se on niin kuin siinä tilanteessa kyllä tosi ymmärrettävää, että ihminen haluaa itse niin kuin päättää, miten viestii siitä sivuun jäämisestä, että tästähän niin kuin, no tietysti toimittajista se on tosi kiinnostavaa, että mitä saadaan kerrottua aikaisemmin, että esimerkiksi Iltalehtihän spekuloi ennen tätä tiedotustilaisuutta, että tässä voisi olla jotenkin kyse niin kuin poliisiin tulevista säästöistä. Sitten he poisti tämän spekulaation, kun ehkä sielläkin saatiin sitten vihje siitä, että on tällainen vakavampi aihe kyseessä, ja Yle myös niin kuin omiin tietoihinsa nojaten kertoi omassa jutussaan ennen tiedotustilaisuutta, että tässä ei ole kyse siitä, että itärajaa oltaisiin avaamassa. Että selkeästikin, niin kuin, no totta kai tällaiseen tiedotustilaisuuteen liittyy paljon mielenkiintoa. Se on myös ihan niin kuin luonnollista, mutta mun mielestä sellainen ihmettely siitä, että no kuka nyt ekaksi saa kaivettua esiin, että niin kuin Mari Rantasella on tällainen ikävä perhesyy, jonka takia joutuu jäämään tehtävästä sivuun, niin on jotenkin vähän sellaista karnevalisointia. Niin, toisaalta ymmärrän totta kai, kun itse olin kirjoittamassa, että media tällaisista tiedonmurrosistakin kilpailee etukäteen. Ja siinä oli selkeästi tilanne, jossa ikään kuin monilla muilla oli vähintään niin kuin yksi lähde tai joku puolikas lähde siihen asiaan, koska heti sen jälkeen, kun me kerrottiin aiheesta, niin sitten ikään kuin muut selkeästi saisit vahvistuksia, että pitääkö tämä Hesarin uutinen paikkansa joltain niin kuin taholta, ja sitten se oli aika nopeasti kaikilla muillakin sen jälkeen. Siis poistiko Iltalehti juttunsa vai muokkasi juttua vai miten tämä tapahtui, koska se ei nyt ole oikein niin kuin ok toimintaa medialta, että poistetaan vaan jotain, koska todettiin, että oltiin väärässä? No ehkä ei mennä Iltalehden niin kuin etiikan analysointiin nyt. Ei, mutta sä sanoit tosi kasuaalisti, että he poisti sen jutun ja niin ei saa tehdä. Ei, se oli se sama juttu. Sama ei juttu, siis poistanut sitä juttua, vaan poistivat siitä ne niin kuin tekstikappaleet. No sekin on ehkä hyvä selventää, että eivät poistaneet mun juttua. Silmään, mun, joo, ei poistanut juttua, mutta mun silmään ei osunut sellaista tavallaan kirjausta, että juttua olisi muokattu, että olisi niin kuin poistettu. Päivitysajalla käytännössä, mutta näin ne tiedotellaan, ja varmasti sekin olisi ikään kuin voinut olla, että ton takia justiinsa mekin yritetään aina olla tosi tarkkoina, kun kerrotaan jotain omien lähteiden perusteella, että ne ihmiset, joiden kanssa me puhutaan, on varmasti sellaisia, joilla on se ensikäden tieto siitä, koska mä voin kuvitella, että on paljon ihmisiä, jotka on vaikka tuossa tilanteessa saattanut spekuloida, että niin kuin hyvinkin perillä olevat ihmiset, jotka ei ole vaan sattunut tätä tietämään, että joo, no siitä se voi hyvin olla kyse. Että se ikään kuin sen takia täytyy tosi tarkasti aina harkita se, että kenen kanssa puhuu ja millaisia tietoja sieltä saa. Ja tämä on ehkä poikkeuksellisen mun mielestä ymmärrettävä syy. On niitä tietysti muitakin, mutta kyllä en mä ainakaan, mun mielestä tämä on täysin ymmärrettävä, enkä mä oon mediassa törmännyt, enkä somessa, enkä missään nyt aamupäivällä ole törmännyt siihen, että kukaan olisi tästä niin kuin pattonut mieltään, että täysin ymmärrettävä syy ministerille luopua, mutta jos puhutaan tästä tämän vaikutuksista, niin mitä te sanoisitte, vaikuttaako tämä Suomen hallituksen toimintaan syksyn 4 kuukauden ajan, niin miten suuresti? Joo, mä hettäsin tuon kyllä Joonalle, kun kerkisit jo kommentinkin kirjoittaa tästä, että kun Lulu Ranne nousee tilalle, että mitä tämä tarkoittaa hallitukselle. No sehän on ihan tosi vaikea paikka. Siitä mä olen samaa mieltä Rasmuksen kanssa, että niin kuin Rantanen sanoi itse tiedotustilaisuudessa, että ministeriä voi joku muu sijaistaa, mutta äiti ei kukaan voi sijaistaa. Että se on täysin paikkansa pitävä väite. Mutta sitten tullaan siihen, että perussuomalaisissa, toisin kuin monessa muussa puolueessa, vaikka kokoomuksessa on niin kuin vuosikymmenten perinne siitä, että siellä kasvatetaan ikään kuin tulevia ministereitä ja siellä on ihmisiä, joilla on ikään kuin se polku ollut hyvin varhaisesta ikään kuin puolueen niin kuin nuoresta lähtien sinne kohti sitä ministeritehtäviä, niin perussuomalaisilla tällaisia ikään kuin konkaripoliitikkoja on vähemmän. Ja on vähemmän ikään kuin ihmisiä, jotka pystyy lennosta ottaa jonkun uuden salkun täysin ikään kuin ilman mitään suurempaa ennakkovaratusta. Ja varsinkin toi sisäministerin salkku on tosi raskas tällä hallituskaudella, paitsi näihin itärajaan liittyviä asioiden takia, niin myös sen takia, että sinne sisäministeriön hallinnon alalle kohdistuu kaikki perussuomalaisten tärkeimmät tavoitteet. Eli niin kuin sisäisen turvallisuuden lisääminen, poliisin määrärahojen lisääminen, maahanmuutto, kiristykset, ne kaikki on siellä sisäministeriön hallinnon alalla.
Eli ikään kuin jo hallitusohjelmasta tulee sinne sisäministeriön tosi paljon painetta. Ja sen lisäksi vielä ikään kuin nämä itärajaan liittyvät asiat. Että se, että liikenne- ja viestintäministerinä toiminut Lulu Ranne, jolla ikään kuin se liikenne- ja viestintäministerin salkku ei ole mikään ihan kamalan raskas, niin se, että hän ottaa ikään kuin kakkossalkuksi vielä tämän sisäministerin salkun, niin syksy näyttää, että miten hän tulee siitä suoriutumaan. Mutta kyllä niin kuin varsinkin, jos tulee itärajalla jotain hässäkkää, sieltä alkaa tulla näitä paperittomia ihmisiä, vaikka Venäjä mobilisoida Suomen rajan tuntumaan, niin kyllä se varmasti olisi, se olisi niin kuin Rantasellekin tosi vaikea paikka, mutta Ranteelle se on vielä pahempi paikka, koska hän ei ollut valmistelemassa sitä lainsäädäntöä, hän ei ole seurannut, mutta hän ei ollut ikään kuin mukana siinä keskustelussa viime vuodesta lähtien, niin se ikään kuin liikkuvaa junaa hyppääminen ei tule kyllä hänelle olemaan helppoa, eikä siis olisi varmasti kenellekään muullekaan. Aikaisemminhan Lulu Ranne on ottanut niin kuin ikään kuin irtiottoa joistakin hallituksen linjoista, esimerkiksi tässä länsirata tai Turun tunnin juna asiassa, josta puhuttiin muutama viikko sitten, että hän on niin kuin suhtautunut kriittisesti siihen hankkeeseen, vaikka se on hallitusohjelmassa, että se tehdään, ja pääministeri Orpo on myös korostanut, että tämä tehdään, niin tämähän, tässä kirjoitit myös Joona tästä, että tämä on myös tällainen yksi aspekti tässä, joka herättää vähän sellaista epäluuloa siitä, että miten Ranne suoriutuu sitten tällaisen kaksoissalkun kanssa. Voit sä kerrata vähän, mitä me tiedetään Lulu Ranteesta, millainen tyyppi se on poliitikkona? Joo, tai ei ehkä niin kuin, varmasti hän itse myös toimii sisäministerinä eri tavalla kuin liikenne- ja viestintäministerinä, koska ikään kuin ne salkut on hyvin erilaiset. Että sellaisia asioita, mitä sä voit tehdä liikenne- ja viestintäministerinä, niin sisäministerinä ei enää voi tehdä, koska ne on kansallisen turvallisuuden kysymyksiä. Ja sitten ollaan ikään kuin hyvin kritiikille alttiissa tilanteessa, että jos liikenne- ja viestintäministeri nyt vähän puhuu jotain, että no en nyt tiedä, onko tämä tunnin juna niin hyvä idea tyyppistä materiaalia, niin se ei ikään kuin vielä johda mihinkään niin kuin valtavaan kritiikkivyöryyn. Totta kai oppositio saa siitä hauskan aseen itselleen, mutta sitten kun puhutaan niin kuin itärajan liittyvistä asioista, niin jos siellä tulee jotain ikään kuin vastaavia irtiottoja, niin se näyttäisi hallitukselle tosi erikoiselta. Ja mä uskon, että Ranne tulee niin kuin toimimaan aivan siis korostetun varovaisesti tuossa tehtävässä just sen takia, että se on siinä 4 kuukautta ja hän ei todellakaan halua ikään kuin vetää mitään ylimääräistä huomiota itsensä tai omaa ministeriönsä. Mä en itse kysyt, että millainen henkilö tämä on, niin mä en ole itse ollut tekemisissä juurikaan hänen kanssaan, että en ole vaikka haastatellut muistaakseni häntä koskaan. En tunne sen tarkemmin, enkä vielä ehtinyt niin kuin perehtymään hänen, että meillä on nämä liikenneasiat ollut vähän muiden toimittajien harteilla kuin mun. Sanoit, että niin kuin, tai puhuit, että Mari Rantanen on niin kuin konkari poliitikon asemassa perussuomalaisissa ollut ministeri, niin hänkin on kuitenkin vasta toisen kauden edustaja ja tullut kai niin kuin kohtaisesti niin politiikan ulkopuolelta. Hän on ollut Helsingin kaupunginvaltuustossa. Okay. Helsingin kaupunginvaltuustossa aikaisemmin, ja sitten sisäministeriölle hänellä on ollut se hyvä puoli, että hänellä on oikeastaan kokemusta melkein kaikilta sisäministeriön ikään kuin toiminnan aloilta. Okay. Että hän on ollut, nyt hänellä on poliisikoulutus, hän on ollut niin kuin muistaakseni ensihoitajana. Ja sitten olisiko tyyli, niin kuin, että Rajavartiolaitos on ainoa, mistä sillä ei ole niin kuin mitään niin kuin henkilökohtaista kokemusta. Että hän on tuntenut sen hallinnon alan niin kuin etukäteen tosi hyvin ja profiloitunut ikään kuin niihin asioihin liittyvänä, niistä kiinnostuneena poliitikkona, niin sinänsä hän on ikään kuin niissä asioissa ollut varsinkin sen puolueen niin kuin mittapuulla. Onko sun pään sisäisessä ministerimatrikkelissa mitään vastaavaa Lulu Rannetaustaa? Ei tarvii olla varmastikaan. Ei, mun pään sisäinen ministerimatrikkeli kertoo hyvin vähän Lulu Ranteesta. Ehkä se nyt täydentyy syksyn aikana. Varmasti täydentyy. Ja sekin kertoo tietyllä tavalla siitä, kuinka ikään kuin huomio, joka kiinnittyy häneen, ei ole ollut niin kuin samanlainen kuin huomio, joka kiinnittyy ehkä niin kuin sisäministerin tehtävässä toimivaan ihmiseen. Joo, siis tuosta niin kuin melkein kysyisinkin, että oliko se niin kuin jotenkin ilmiselvä valinta, että nimenomaan Lulu Ranne sinne nousee, vai olisiko tässä ollut jotenkin muitakin vaihtoehtoja? No ei se mitenkään ilmiselvä ollut, että ainahan on muita vaihtoehtoja, että olisi vaikka voitu kierrättää joku toinen ministeri siihen tehtävään siksi aikaa, mutta se tekee vaikean, kun se on se 4 kuukauden pätkä, ja se sisäministeriön salkku on ikään kuin perussuomalaisille tärkein salkku, niin siihen ei voi laittaa ketään noviisia, joka ei koskaan toiminut ministerinä, koska se ei toimisi.
Ja sitten taas voisi olla hankalaa ikään kuin, jos hänet siirrettäisiin vaikka Lulu Ranne nyt siihen sisäministeriön kokonaan, niin sitten pitäisi jostain ikään kuin kaivaa 4 kuukaudeksi ihminen sisäministeriöön. Ja siinä 4 kuukaudessa sä et kuitenkaan, ja taas ihminen, joka ei ole koskaan toiminut ministerinä, niin se, että kuinka paljon siinä 4 kuukaudessa saat ikään kuin järkevää kehitystä aikaan, niin on kysymysmerkki. Ja varsinkin niin kuin hallituspuolueessa on tosi tärkeää, että näillä kaikilla ministereillä on äärimmäisen vahva puheenjohtajan luotto, koska puheenjohtajan pitää pystyä luottaa siihen, että ikään kuin ministerit hoitavat oman sektorinsa asiat kunnolla ja ikään kuin pystyvät puolustautumaan julkisuudessa itsenäisesti, että puoluejohtajan ei tarvitse siihen mennä. Niin mä uskon, että se keskeinen syy on ihan vaan se, että en mä tiedä, kenet muut sieltä olisi voinut nostaa varsinaisesti. Että, ainoa vaihtoehto. Niin, että et ikään kuin eihän varmasti muuten tällaiseen ratkaisuun olisi päädytty, jos siellä olisi joku niin kuin aivan todella osaava liikenneasioiden vaikka ihminen, joka voitaisiin nostaa siihen liikenne- ja viestintäministeriön paikalle 4 kuukaudeksi ilman mitään ongelmia. Hmm. Ja tämähän on niin kuin ensimmäinen kerta, kun tämä tavallaan ikään kuin Halla-aholainen perussuomalaiset on hallitusvastuussa sitten sen, kun se jakaantui se puolue silloin Sipilän kaudella, niin se on ihan ymmärrettävää, että siellä ei ole sellaisia niin, kuin, niin laajaa patteristoa kokeneita päättäjiä kuin vaikka kokoomuksella, joka on ollut ties kuinka monta kertaa. Niin, kaikki siis edelliset käytännössä perussuomalaiset ministerit jäi sinisiin, että sieltä ei sitten ole noustu takaisin sen puolueen riveihin. Eli se ikään kuin vaikuttaa tilannetta, mutta sitten taas seuraavan kerran, kun perussuomalaiset on hallituksessa, niin jos ikään kuin välissä ei tapahdu mitään sekavaa tai katastrofaalista, niin sitten ikään kuin he alkaa taas päästä siihen tilanteeseen, jos heilläkin alkaa olla näitä ikään kuin aikaisemmin ministerivastuussa tai niin kuin vaikeissa vaativissa valiokuntatehtävissä olleita henkilöitä, että kyllähän niin kuin ne on tehtäviä, joihin kasvetaan, mutta niitä ikään kuin kasvualustaa heillä on ollut vaan vähemmän kuin monille muille puolueille tähän mennessä. Hmm. Jos tätä nyt on käynyt tässä aika hyvin läpi, mutta ehkä vielä jotenkin, että mikä tässä on niin kuin paras mahdollinen lopputulos tai syksy tai huono mahdollinen syksy, että jos tavallaan teoriassa on mahdollista, että mitään ei tapahdu, koko syksyinen raja pysyy kiinni ja näin edelleen, ja sitten Lulu Ranteen salkut pysyisi hyvin molemmissa käsissä, mutta sitten jos alkaa samaan aikaan liikenteessä tulee jotain ongelmia ja sitten rajalla tulee jotain ongelmia ja poliisin kanssa tulee ongelmia, niin sitten tämä on kyllä tietysti maailmanloppu. No en mä tiedä maailmanloppu, mutta siis kyllähän se vaikka näytti edellisen kerran, kun perussuomalaiset oli hallituksessa ja silloisella ministeri Jari Lindströmillä oli sekä oikeusministeriö että työministeriö, ikään kuin molemmat salkut. Ja vaikka silloin ei ollut edes mitään niin kuin massiivista kriisiä varsinaisesti ikään kuin kummassakaan näistä ministeriöistä. Toki molemmat on myös työntäyteisiä ministeriöitä, mutta ei ollut tällaista niin kuin itärajaan verrattavissa olevaa kriisiä. Niin kyllähän siis Lindström paloi aivan loppuun siellä, että hän sai rytmihäiriöitä ja joutui sairaalaan uudelleen buutattavaksi ja sitten hän niin kuin ilmoitti siinä vaiheessa, että hän niin kuin ei selviä hengissä tästä, jos hän niin kuin ei pääse luovuttaa toista ministerisalkkuunsa ja sitten niitä järjesteltiin uudestaan. Että tässä toki on se, että tämä on vain 4 kuukautta. Että varsinkin, jos ei tapahdu mitään niin kuin yllättävää, molemmissa ministeri Rantasen erityisavustajat pysyy yhä sisäministeriössä. Ranteen omat erityisavustajat pysyy ikään kuin liikenne- ja viestintäministeriössä, niin kyllä ikään kuin niiden voimalla sitä perustyötä pystyy pyörittää aika pitkälle ja virkamiesten, totta kai virkamiehethän on niin kuin ne, jotka vie sitä ikään kuin koko ministeriön koneistoa eteenpäin, että kyllä ne niin kuin omillaan pärjää, mutta sitten ongelmia tulee just, jos tapahtuu jotain poikkeuksellista tai jotain vaikka, mistä hallituksen sisällä on erimielisyyksiä, niin sitten Ranne voi joutua kyllä ihan tosi pahaan prässiin. Ja kyllä. Jos sellaista prässiä ei ole aikaisemmin kokenut, niin sellaisesta ei välttämättä ole helppo selviytyä. Ja maailmanloppu tämä on ehkä joka tapauksessa niin kuin Lulu Ranteen tällaiselle vapaa-aikatyösuhteelle, voisin kuvitella. Joo, ei varmaan ihan hirveästi tässä käydä jossain reissaamassa vaikka seuraavan syksyn aikana, että kyllä on aika työntäyteinen syksy tulossa. Toki sellaisissa niin kuin lakihanke projekteissa, joita ministeriössä tehdään, niin ministeriö voi jonkun verran vaikuttaa siihen, että miten aktiivisesti hän itse ohjaa sitä työtä, että kuvittelisin, että tässä nyt Ranne ehkä saattaisi nojata sitten vähän enemmän siihen virkakoneiston osaamiseen.
Näin voisi kuvitella tapahtuvan. Mutta jatketaanpas eteenpäin. Toivotamme Mari Rantasen lapselle kaikkea parasta ja kyllä. Siirrymme seuraavaan aiheeseen. Ja sehän on viulut tai marjaviulut. Tällä viikolla tuli tosiaan uutta tietoa työ- ja elinkeinoministeriön hallitusneuvos Olli Soraisen lahjusepäilystä. Soraisen ja Polarika Marja-hankintayhtiön silloinen toimitusjohtaja Jukka Kriston välinen viestinvaihto nimittäin tuli nyt maanantaina julkisuuteen. Ja niiden mukaan Marja-yhtiö olisi maksanut Soraisen viulut. Ja kyse ei siis ole kuulusta, vaan ihan aidoista arvoviuluista, kuten Helsingin Sanomat uutisoi. Ensimmäinen viulu ja jousi maksoi noin 5000 euroa, toinen viulu 8900 euroa. Ja sitten tämä ensimmäinen viulu annettiin viululiikkeelle vaihdossa 4000 euron arvosta takaisin. Soraisen mukaan hänen perheenjäsenillään on ollut ainoastaan vastikkeellinen käyttöoikeus näihin viuluihin. Eli hänen puolustuksensa on se, että he eivät ole omistaneet näitä viuluja, vaan ne on ollut koko ajan tämän Polarika Marja-harkintayhtiön omistuksessa. Ja ne ovat vain ikään kuin olleet ikään kuin käyttöoikeuden perusteella sijoitettuna tämän Soraisen kotiin, jossa hänen tyttärensä on sitten voinut niitä soitella. Ja tämän käyttöoikeuden ikään kuin vastineena on ollut velvollisuus esittyä tarvittaessa tämän Polarikan tai sen toimitusjohtajan tilaisuuksissa, mutta esitutkinnan mukaan yhtäkään tällaista tilaisuutta ei ole järjestetty, johon esiintymään olisi pyydetty. Mutta tällaista sopimuksesta heidän niin kuin oman puolustuksensa mukaan tässä on kyse, jossa ei olisi mitään hämärää. Miten oletteko itse koskaan vaikka haastateltavalle sanoneet, että tällainen viuluhankinta niin olisi tosi mukava, jos vastikkeen, että saisi omaan käyttöön tällaisen? Joo, ei ole kyllä. Tällainen keskustelu ei ole tullut esille missään kohtaa. Nämä viestithän tuli siis julkiseksi sen takia, että maanantaina poliisin esitutkintamateriaali tästä keisistä tuli julkiseksi ja samalla sai nämä viestit käyttöön. Niin siellä oli ihan siis, niin kuin vaikka meidän otsikossa tämä sitaatti, nämä Jukka ovat pieniä rahoja sinun lompsassasi, on jotenkin ihan kauhea. Kuka kirjoittaa tuolla tavalla, aikuinen mies? Ja mitä muita siellä, että olipas virkistävää miettiä asioita kanssasi pienessä roseviidissä ja rommissa. Niin kuin, miehillä on ollut tunnelmaa, kun ovat näistä viulukaupoista sopineet. Nämähän ei loppujen lopuksi ole ihan hirmu isoja rahoja, vaikka arvoviuluista puhutaan. Mä laskin, että jos se eka viulu oli niin kuin 5000 euroa, niin tuosta uudesta se olisi ikään kuin lisää maksanut tämä Polarika Marjan hankinta 2500 euroa, jos mun lyhyt matikka pitää paikkansa, että mun mielestä Sorainen oli maksanut itse kanssa niin kuin osan sitten siitä parempaan viuluun vaihtamisesta, jolloin siitä tulee vielä monimutkaisempi siitä omistussuhdepohdinnasta, mutta siis kyllähän tämä niin kuin se, että sä oot ollut yli 20 vuotta töissä ministeriössä tuollaisessa niin kuin hallitusneuvoksen varmaan aika vaikutusvaltaisessa ja luultavasti myös hyväpalkkaisessa duunissa. Ja sitten sä 7500 euron takia niin kun heität sun koko uran vessanpytystä alas, niin kyllähän se tuntuu aika kummalliselta. Ja se myös, että näistä asioista on sovittu just tälleen niin kun viestinvaihdolla. Ja mä en ole siis... Joku sanoi, että tässä olisi ollut kyse niin kuin siitä, että Sorainen olisi lähettänyt tämän pyyntöviestin niin kuin omasta tästä ministeriön työsähköpostiosoitteestaan. Ja mä en niin kuin ymmärrä, että miten ne on ajatellut, että tästä ei niin kuin jää kiinni. Miten voi olla ihminen noin korkeassa niin kuin tavallaan yhteiskunnallisessa asemassa, joka ei tajua, että siitä ei niin kuin jää kiinni? Joku Twitterissä tai nykyisessä X:ssä kommentoi, että nyt hänellä on selvinnyt, että miksi suomalaiset on aina niin kärkipaikoilla siinä vähäisen korruption tilastoissa, että Suomessa on vähän korruptio. Se johtuu siitä, että suomalaiset ei osaa, osaa hyväksikäyttää oikein näitä tehtäviä, kun näinkin nolosti käy. Eikö se tämän yrityksen saama rikoshyöty tästä, korjatkaa, oli väärässä, oli jotain niin kuin 700 000 euroa tai jotain niin kuin ihan posketonta. Joo, 780 000 euroa. Ja sitten nämä... Poliisi-esitutkinnan mukaan. Ja siis totta kai
media nyt tykkää katsoa kaikkea arvoviuluksia ja kerrostaloa arvohuvilaksi, mutta eihän nää nyt, mä en tiedä viulusta mitään, mutta eikö nämä nyt ole kohtuu edullisia viuluja jopa, että eikö niistä taivassa ole vaan rajana, että kuinka kalliina jonkun startovarjuksen saa. Että Ja kyllä mä uskon, että kalliimpiakin viuluja on. Mutta se on kyllä totta, mitä Oskari tuossa sanoi, että ikään kuin siinä on täytynyt olla jotenkin todella kova ikään kuin itseluottamus siihen, että kukaan ei koskaan tule niin kuin mitään näistä asioista kyselemään. Ja sit varsinkin kun noi marjanpoiminta-asiat, ne on siis aikaisemminkin ollut sekä niin kuin median että ikään kuin poliisin tosi tiukassa syynissä. Niin se, että ikään kuin ei ole missään vaiheessa käynyt mikään hälytyskello, että tässä nyt niin kuin joku voisi ehkä joskus haluta tietää, että minkälaista viestinvaihtoa näihin asioihin liittyen on tullut, koska siis vaikka se kahden henkilön välinen viestinvaihto, sen olisi voinut siis pyytää ihan siis tietopyynnöllä. Julkisuuslain mukaisella tietopyynnöllä, että ei siihen tarvinnut poliiseja, jos joku olisi tajunnut. Eikä tämä Olli Soranen ole niin kuin mikään, sehän on ollut meilläkin sivuilla jo varmaan 10 vuotta. Mm. Ennen podia etin, niin 2015 löytyi heti joku juttu, missä sitä on haasteltu näistä Maria-asioista ja varmaan löytyi siitäkin vanhempia juttuja. Että hän on vielä ollut niin kuin medialle puhuva pää näissä kaikissa asioissa. Että mä en tiedä niin kuin esittääkö hän näissä niin kuin meidän jutuissa, niin kuin esittääkö hän tietämätöntä vai onko hän todella vaan. Niin kuin, että hän, poliisi kysyi Soraiselta, luen meidän jutusta, että poliisi kysyi Soraiselta, että miltä tuntuu olla rikoksesta epäilyn asemassa. Ja hän vastasi, että yllättävältä, epäuskoiselta ja perusteettomalta. Ihana. Niin tavallaan, että onko hän niin kuin esittääkö hän. Onko hän tyhmä vai esittääkö hän tyhmää? No, mä en olisi käyttänyt sanaa tyhmä, mutta sä käytit sitä. Mutta uskomaton kolmikohtainen niin kuin klassinen lista. Niin kuin tavallaan yliviikarissa mun mielestä, jossa on jotain tiettyjä yhtymäpintoja, niin mun mielestä yliviikari on niin kuin sellainen. Niin tämä valtiontalouden tarkastusvirasto. Joo, niin hän on niin kuin sellainen, että hän niin kuin esittää viatonta, vaikka mun niin kuin kenenkään mielestä, joka näitä juttuja lukee, niin hän ei sitä ole. Mä tiedän, että varmaan tämä johonkin hoviin vielä menee, että hän varmaan on syytön, kunnes toisiksi todetaan. Mutta mun mielestä tässä on niin kuin ero, että tässä Soraisesta mä en oikein tiedä, että niin kuin, miten, onko tämä Sorainen niin kuin aidosti. Niin kuin mitä mieltä hän on, että onko hän ymmärtänyt, että tämä on korruptio vai ei? Siis mä nyt sanon suoraan, että ei mitenkään Hesarin kanssa. Tämä on nyt ihan vaan Henkkoon spekulaatiota, mutta siis kyllähän mulle niin kuin. Tämä on aina hyvä, kun sä lähettelee Henkkoon spekulaatioon linjalle ja se foliohatto taas menee sinne päähän. Foliohatto päähän. Kyllähän mun niin kuin eka ajatus on se, että hän on niin kuin parikymmentä vuotta ollut siellä ja sitten todennut, että ei tässä tapahdu mitään. Et, ja en väitä mitään, mutta voisi ajatella, että kenties jotain pienehkön harmaata on mennyt ennenkin läpi, eikä kukaan ole tullut sanomaan, ja se antaa itsevarmuutta, että hei, ei kukaan näitä ole ennenkään lukenut. Tämä. Mehän puhuttiin tästä marjastuksesta silloin niin kuin aikaisemmin kesällä, ja just siitä, että kun tässä on ollut niin pitkään sellaisia niin kuin ihmiskauppavibboja, niin miksi ketään ei tee mitään? Niin en tiedä, onko tällä jokin osa siinä, mutta kyllähän siitä herää vähän sellainen epäilys. Herää kysymyksiä. Joo, ja kyllä mä niinku tähän samaan keskusteluun vielä jatkan, että vaikka tämä pitäisi niinku, tää hänen puolustuksensa täysin paikkansa, että heillä on ollut tällainen sopimus, että tytär saa viulun ja sitten saa soitella sillä viululla näiden tilaisuuksissa, vaikka niinku heidän näkökulmastaan tässä ei olisi ikään kuin ollut kyse mistään korruptiossa tai lahjonnassa tai mistään muusta, niin silti kyllä siis niinku, tuollaisessa tehtävässä oleva virkamiehen pitäisi ymmärtää, miltä tuollainen näyttäisi ulospäin. Jos se ikään kuin kävisi. Jos mä itse mietin itteni asemaa, että mä olisin niin kuin virkamies, ja no lähtien siitä, että hän itse ehdotti tätä järjestelyä, mutta vaikka niin kuin minulle ehdotettaisiin tällaista järjestelyä, niin kyllä mulla siinä niin kuin hälytyskellot soisi aika punaisella siinä vaiheessa, että ikään kuin mitä jos joku joskus saisi tietää, niin miltä tämä näyttäisi, niin kyllä mun jotenkin, tämä on mulle aivan siis todella vaikea, vaan siis ymmärtää, että mitä päässä on liikkunut. Hmm. Mun päässä tulee loppuelämäni yhdistämään hälytyskellon yhteydessä juona tekemässä kahdella kädellä sellaista liikettä mieletön. Mutta joo, kyllähän siis kyllä jotain niin kuin myös pitäisi ihmisessä itsessään todeta, että hetkone, miten tämä oli, että eikö minulla ole oikeutta nauttia musiikista. niin sillähän se oli sanonut se Polarikan ihminen. Ja hän oli hyvin niin kuin eksplisiittisesti näissä viesteissä käynyt läpi sen, että tässä ei ole kyse korruptiosta eikä lahjuksista. Ihan niin kuin se olisi sitten tavallaan sellainen, no, että sieltä viestistä voi lukea, että ei ole ollut. Uno reverse card. Joo, kyllä. Niin. Pitää käydä omaan sähköpostin allekirjoitukseen lisäämään, että toimi huom, tämä ei ole korruptiota eikä lahjontaa. Jep, jep. Ja sitten kun poliisi kysyi tältä
Marja-firman Jukka Kristolta, että jos sulla on ollut tällainen fiilis, että tässä on vähän jotain hämärää, niin miksi sä niin kuin lähit tähän mukaan, niin hän vastasi siihen kuulustelussa, että se on hyvä kysymys ja vituttaa vieläkin. Kyllä varmaan itseänikin tuossa tilanteessa. Kyllä se alkaa vaan harmittamaan. Ehkä hänkin tajuu, miten tavallaan pienillä summilla tästä oli niinku kyse. Että jos niinku, tämä olisi ollut varmaan hoidettavissa jotenkin niin, että siitä ei olisi jäänyt kiinni, kun nämä summat on näin pieniä. Että varmaan niinku tällä, jos se tekee tuollaista tiliä se Polarika, niin varmaan sillä olisi niinku ollut ihan omia ansiotuloja, mistä se olisi sit voinut se jotenkin pyöräyttää. Niinku. Niin siis, että keinoja olisi ollut parempiakin niin kuin tämä, että käteistä rahaa johonkin kukkaruukkuun tai muuta perinteisempää. Toin huomioon, emme kannusta ketään. Emme kannusta millään tasolla. Jos taisi sellainen niinku italialainen, että se on saanut jonkun Maseratin tai jotain, niin sitten se olisi tietysti vähän eri asia, mutta tämä on kuitenkin 5000 euron viulu. Ei 5000 euroa, niin kuin, sehän on todella siis mitätön summa tässä. Se on varmaan hänen niin kuin yhden kuun, no ehkä vähän enemmän kuin yhden kuun niin kuin nettokuukausipalkka, mutta niin kuin niillä tasoilla niin kuin liikutaan. Niin ikään kuin 20 vuoden ura yhden kuukauden kuukausipalkasta, niin kyllä se tuntuu jotenkin. It's a deal. Dealitehon itse en ehkä tarttuisi. Tulee vaan jotenkin mieleen myös viime viikon body, kun puhuttiin tästä niin kuin Pekka Toverin epämääräisistä lahjusrahoista, ja sielläkin niin kuin suomalainen... Vaalirahoihin lahjoitus. Vaalilahjoitus, kyllä. Niin siinäkin niin kuin, se, mistä niin kuin epäilee, mikä on niin kuin se hämärä homma siinä on se, että niin kuin halutaan rakentaa tie Tuusulaan. Niin tämä on mielestäni tällaista suomalaista pehmoista pumpulihommaa, että toinen niin kuin antaa 5000 euroa lahjuksia ja toinen haluaa, tai antaa vaalirahoitusta, koska haluaa tien jonnekin. Joo. Siis, kyllä meillä on asiat aika hyvin loppujen. Anna alaikäiselle lapselleni viulu, niin hän voi jatkaa harrastustansa ja sitten toinen tuommoinen pääsee nopeammin sorakuninkana liikkumaan. Vain Suomi. Tässä on kuitenkin niin kuin siinä mielessä... ei ole nyt välitöntä pelkoa siitä, että hän olisi viime aikoina tehnyt jotain kauheata vahinkoa siellä ministeriössä ainakaan, koska hänet on siis siirretty syrjään jo niin kuin marraskuussa 2022, kun tämä on alkanut tämä tutkinta. Joo, siis me ollaan siis sivuttu tätä samaa niin kuin käsittelyä jo aikaisemmassa podissa, kun puhuttiin niistä Marja-jutuista aikaisemmin, niin silloin puhuttiin tästä samasta keisistä. Tuli vaan nyt tässä mieleen, että tämä on niin kuin pitkään jatkunut. Ja siis tässä silloin ei ollut vaan tietoa vielä viuluista. Viulut ei ollut vielä julkisia. Joo, se olisi ollut kyllä. No mutta ihanat saatiin tämä uudestaan pinnalle. Mutta tässä samallahan käydään siis tätä ihmiskauppaa, rikosepäilyä, oikeudenkäyntiä Lapin käräjäoikeudessa. Asiat tapahtuu koko ajan. Joo, ja jännittävä kyllä nähdä, miten tämä, niin kuinka pitkään näitä erilaisia tämän ja niin kuin muiden marjavyyhtien, niitä on niin kuin useita kuitenkin niin kuin rinnakkaisia. On. Tutkinta tai niin kuin eri yhtiöihin kohdistuvia ikään kuin tutkintoja käynnissä ja kuinka ikään kuin kauan menee ennen kuin nämä kaikki saadaan suoritettua. Että voi olla, että ollaan niin kuin seuraava vuosikymmenen puolella ja silloinkin vielä Olli Sorainen voi olla uutisraporttipodcastin puheenaiheena. Joo, siis meillä uudesta kulmasta. Meillä on tuossa Suomi-tiimissä muotoutunut vähän niin kuin vahingossa tämmöinen marjatoimittaja, joka on käyttänyt ainakin siis silleen viimeiset 5 kuukautta näiden asioihin selvittelyä. Ja sitten se on vaan vähän niin kuin, että no jotain tietopyyntöjä tippuu pikkuhiljaa, niin sitten hänestä on tullut semmoinen marjatoimittaja, mikä on jotenkin ihana erikoisalue. Joo. No mutta... Mä sanon vielä sen, että nykyisellään hänhän siis, tai Sorainen ei ole missään niin kuin valtion virassa tai näin, mutta ilmeisesti hänellä on joku tällainen, tai kaupparekisterissä on hänen nimellä tällainen lakiasiain toimisto, niin ehkä hän sitten jotain kautta sieltä saa nykyisellään toimeentulonsa, en tiedä mitä tekee, mutta olisi kiinnostava tietää, että millaisia asiakkaita sillä hänen bisneksellä on nykyisellään. No, varmaan hänellä ainakin omakohtaista kokemusta erilaisista litigaatiotilanteista, eli oikeudenkäynneistä. No, mutta tsempukkaa myös Ollille sinne oikeudenkäyntiin. Lompsakon pohjalle tsempukkaa. Joo, ja lähdetään tästä liikkeelle vielä meidän tämänkertaisen jakson kolmanteen pääaiheeseen, eli potkulauta hurjastelu.
Sähköpotkulaudathan on ollut tässä vuodesta ehkä 2020 lähtien. Se on ollut aina joka kesäinen kestoaihe, että se aina jollain tavalla nousee uudella kulmalla ne sähköpotkulaudat joka kesä. Joskus positiivisella, joskus negatiivisella, usein negatiivisella kulmalla. Ja tällä kertaa nyt keskustelu lähti liikkeelle siitä, kun viestipalvelu X:ssä entisessä Twitterissä lähti leviämään sellainen sähköpotkulaudan video Espoon Kehä Ykkösellä Leppävaarassa sijaitsevasta mestaritunnelista, jossa sellainen sähköpotkulautoilija ajaa aivan siis todella hurjan näköistä vauhtia tunneliin ilman suojavarusteita tai mitään. Sellainen päältä seisottava sähköpotkulauta, mitä tuolla kaupungilla näkee. Ja nopeusrajoitus tässä tunnelissa oli 60 kilometriä tunnissa ja hän vaikutti kyllä sen videon perusteella ajavan niin kuin railakkaasti vielä kovempaa vauhtia. Ja tällaisille sähköpotkulaudoillehan suurin sallittu nopeus on 25 kilometriä tunnissa. Ja suuremmilla kulkunopeuksilla se sähköpotkulauta katsotaankin sitten moottorikäyttöiseksi ajoneuvoksi, joko mopoksi tai moopporipyöräksi. Ja silloin ajajalla pitää olla sekä mopon tai moottoripyörän kuljettamiseen oikeuttava ajokortti sekä suojavarusteet, ja ajoneuvon pitäisi olla rekisteröity. Mutta ainakaan varusteita ei nyt näkynyt, rekisteröinnistä ei ole tarkempaa tietoa. Rasmus, uskaltaisitko itse? En todellakaan. Muistan, kun nämä tuli nämä vuokrattavat sähköpotkulaudat. Muistan elävästi, kun olin tulossa serkkuni ylppäristä. Eli täällä on ollut täytynyt olla 2019, kun nämä on nyt tullut. Ja silloin ne oli vielä aika paljon kapeampia ne renkaat ja kaikki vehkeet silloin, kun ekan kerran Helsinkiin tuli. Ja silloin niissä ei ollut näitä rajoituksia, eikä nämä lakikin oli silloin vielä ihan lapsen kengissä, jos sitäkään. Ja niillä pääsi niin kuin, muistaakseni 3-5 suurin piirtein, oli niin kuin kovin mitä siitä lähti siitä vuokralaudasta silloin 5 vuotta sitten. Ja se oli mun mielestä niin kuin todella pelottava vauhti jo se, koska muistan, että oli serkun ylppärit, koska mä olin puku päällä ja sitten oli hirveä kiire seuraaviin ylppäreihin ja sitten mä otin vaan niinku ekan, mikä nyt täytyy äkkiä päästä paikasta A paikkaan B ja otin siitä sellaisen laudan, että nyt on niinku Bond-meno, kun on puku päällä ja sitten on sähköpotkulauta. Heikki Lampelan meno melkein. Kyllä, mutta siis sehän oli ihan kauhistuttavaa, kun se meni 3-5. En näitä lautoja hirveästi käytä nykyään, mutta mun mielestä ne on ihan kätevä liikennemuoto ja kaikki rajoitukset, mitä nykyään on tullut, niin tekee niistä vielä paremman. Joo, se video oli siis sillä tavalla huvittavaa, että se rajoitus oli tosiaan, oliko se nyt 60, ja tämä auto, joka tätä paheksuvaa videota kuvasi, niin ajoi itse jotain 100. Eli myös häntä epäillään nyt rikoksista, kun kävi kuvaamassa tämä video, mikä nyt sitten lähti leviämään. Mutta olihan se nyt siis ihan kammottavan näköinen se video. Että itse olin, mulla oli silloin vapaapäivä, kun se julkaistiin, ja siis katsoin sen ja pohdin, että pakkohan tuossa kohtaa olla joko tosi vahvana se semmoinen kuolemattomuuden illuusio, niin kun, että olet tosi nuori, tai sitten sä oot jotenkin täysin hyväksynyt sen, että jos sä nyt kaadut, niin se on niin kun kerrasta poikki. Tai jos sä ajat tollaista niin kun tunnelia autojen seassa ja sit lennät, niin ei siinä ole enää mitään. Ja tuolla se sähköpotkulaudalla niin kun pienemmässäkin vauhdissa ei tarvi olla hirveän iso kuoppa, että se tuntuu aika voimakkaasti sillä, että kyllähän tuollaista tai joku kivitiellä tai jotain muuta tuollaiseen tunneliin jäänyt, missä vielä näkee vähän huonosti, niin kyllä tuossa on niin kuin, sanotaanko kaikki katastrofin ainekset, että mä pitäisin melkein enemmän yllättävänä, että hän pääsi sieltä erinahoin pois kuin se, että hän ei ole vieläkin siellä, hänen palasiaan kireellä sitä tunnelista. Tuo näyttää vielä niin kuin verrattain pieneltä tuollaiselta niin kuin ihan tavalliselta sähköpotkulaudelta. Joo, ei ollut mitkään niin kuin sellaiset maastorinkaat vai todellakaan muuta. Joo, tämä jäi ehkä vähän pienemmälle huomiolle, mutta eilen julkaistiin kanssa tämmöinen ilahduttava video, missä nuori sähköpotkulautailija ajaa katua väärään suuntaan, näkee poliisin kaatuu ja lähtee siis juosten karkuun ja poliisit ei saa sitä kiinni. Siis, poliisi toteaa, että juoksukunta oli ainakin hyvä, että he eivät häntä siitä tavoittaneet, että näitä tällaisia kauniita potkulautavideoita on nyt tarjolla. Ja vähän vähemmänkin kauniita Espoossa oli tämä tapaus, missä oli yöllä kaksi potkulautaa törmännyt toisiinsa ja toisen näistä sitten kuljettaja myöhemmin kuoli tämän törmäyksen seurauksena ja se törmännyt osapuoli niin pakeni vaan paikalta mitään apua hälyttämättä tai muuta. Ja ei ole taidettu vielä löytää tätä. Hän itse ilmoittautui poliisille. Joo, he pääsivät kyllä kuulemaan häntä. Se tapahtui silleen, että mediat julkaisi kuvan ja sitten meni muutama hetki ja sitten hän itse kävi ilmoittautumassa ihan luultavasti sen takia, että se kuva oli aika selkeä, että eikä niin kuin hänellekin ollut aika selvää, että joku hänet siitä tunnistaa, että
parempi mennä itse sanomaan. Mutta sehän nyt on tavallaan tänä kesänä ollut se laajempi, että minkä takia nämä on ollut niin paljon keskustelussa, on se, että tänä kesänä on tapahtunut, onko niitä ollut jo 3 kuolintapausta noiden sähköpotkulautojen kanssa, että on niin kuin kuollut sekä lapsia että aikuisia. Siis sähköpotkulaudathan on tosi vaarallisia. Mä itse suhtaudun niihin aika negatiivisesti. En aja niillä. Kun niissä on tavallaan niin kuin vaikka, okei, niitä renkaista ehkä on tehty paksumpia näissä vuokrafirmoissa ja näin päin pois. Mutta siis lähtökohtaisesti, jos miettii sitä, miten sä niin kuin ajat sillä, sitä tasapainoa, niin tollaisella kun sä ajat johonkin kiveykseen, niin sähän lennät siitä niin kuin eteenpäin. Versus jos ajaa polkupyörällä, niin sitten monesti kaadutaan niin kuin sivulleen tai se niin kuin kestää toisaalta enemmän kanssa sellaista töyssyä. Mutta se, mikä siitä seuraa siitä, että siitä yleensä kaadutaan eteenpäin, on se, että tulee päävammoja, mikä on niin kuin tosi paha asia. Ja varsinkin, kun tällainen niin kuin tyyppitapaus on sellainen vähän humalassa oleva 20-30-vuotias mies, jolla on periaatteessa niin kuin elämä vielä ihan alussa, mutta tuollaisessa tilanteessa se voi kyllä sitten niin kuin, lyhyeen katketa. Mm. Mä veikkaan, että tämä on sellainen aihe, mitä tavallaan, jos on 2020-luvulla tehnyt mitään kotimaan tai kaupunkiaiheita, niin on tehnyt jokainen toimittaja vähintään kerran sen jutun, että soittaa lääkärille. Itsekin silloin, kun olin karjalaisen palkkalistalla vielä, niin soitin Siun Soten jollekin johtavalle päävammoja, mitähän nämä nyt onkaan se hieno nimi, mutta tällainen, kuka erikoistuu pään alueen vammoille. Päälääkärille. Just sellainen. Kuka kertoi just tästä, että tavallaan kun vielä niin usein ajetaan ilman kypärää, just mennään silleen edestä yli, että silloin kaikki sellaiset kallonmurtumat ja leuanmurtumat ja hampaiden menetykset on niitä niinku kaikista yleisimpiä, ja sitten se on niinku tosi paljon brutaalimpaa kuin pyörällä kaatuessa. Itsekään en oikeastaan siis aja noilla enää, koska olen jotenkin herännyt siihen, että saattaa henki lähteä, mutta vielä silloin kun asuin Tampereella, niin menin siellä siinä kun tullaan Finlaysonilta ja tulee sellainen tosi iso alamäki. Ja siinä vaiheessa oli jo se 25 kilsan rajoitus. Mä en tiedä, onko mä ikinä ajanut 35 kilsaa sellaisella, mutta siinä kohtaa oli se 25 kilsan rajoitus. Ja sitten sinne tulee semmoinen aika jyrkkä alamäki. Ja sitten tavallaan, kun se menee niin kuin jo niin kovaa kuin mahdollista, ja sitten se alamäessä menee vielä vähän kovempaa, niin se rajoitinhan alkaa siis rajoittaa sitä silleen, että sekin oli vähän sellainen, että okei, että nyt ollaan niin kuin oikeasti lähdössä tästä ylitse ihan kokonaan. Niin se kyllä tämä jotenkin silleen, totesi, että ei tässä toimintalogiikka ole ihan kunnossa. Että. On, ja se on Helsingissä kans, kun on sellaisia alueita, missä sitä nopeusrajoitusta on laskettu ehkä 15 kilometriin tunnissa. Joo. Vai 10 kilometriin tunnissa. Niin se, kun sellaisen rajan ylittää, niin se ikään kuin hidastaa siitä 25 siihen vähän 10. Vai niin siinä sellainen automaatio. Joo, se automaattisesti GPSn perusteella. Niin se siis niin kuin sekunnissa. Ilman mitään varoitusta, kyllä. Niin, kyllä mulla on pari kertaa meinannut sellaisessa tasapainon järkkyä. Joo, se 15 kilsaa kun loppuu vaan silleen näin, niin kuin siitä, niin kyllä se nyt vähän semmoinen, että okei, no niin, ja sitten mennään ylitse. Mutta näin niin kuin yleisellä tasolla nämä sähköpotkulaudat on ollut mun mielestä tosi mielenkiintoiset, koska mä myös silloin 2020 kesällä mä muistan, että mä oon kirjoittanut paljon niistä sähköpotkulaudoista, ja silloinhan se oli aivan villi länsi, että niitä niin kuin pysäköitiin ihan ympäri keskelle teitä, ja niitä oli siellä sun täällä marjapensaissa ja satama-altaassa, ja niillä törmäiltiin ja ajeltiin, ja tyyliin niin kuin, en nyt muista tarkkoja lukuja, mutta ainakin Helsingissä siis se näkyi ihan selkeästi ikään kuin terveydenhuollon kuormituksena. Silloin arvioitiin, että 30% sähköpotkulautavammoista vaati leikkaushoitoa, ja niin kuin tilanne oli aika niin kuin kaoottinen. Niin kyllä sitä ollaan saatu kuitenkin lainsäädäntöteitse aika paljon ikään kuin rauhoitettua. Että on tullut ja yhteisesti sopimalla kaupungin järjestyssääntöjen kanssa, että on tullut nämä ikään kuin pysäköintipaikat keskusta-alueella varsinkin, että niitä potkulautoja ei ole enää niin kuin ihan missä vaan. Sitten näitä nopeusrajoituksia, tiettyjä ikään kuin kieltoja pysäköidä jonnekin tai kulkea jonkun paikan läpi. Ylipäätään niin kuin painorajoituksia, että ei voi enää 2 päällä ainakaan kaikilla niistä matkustaa, ja kyllähän tämä ikään kuin kehittyy koko ajan. Se on ollut mielenkiintoista seurata, miten,
miten ikään kuin se tilanne on kuitenkin stabilisoitunut siitä, mitä se oli jossain vaiheessa. Joo, siis liikenneturva juuri eilen meidän jutussa me ehdotti tätä painorajaa silleen yleiseen käyttöön, että se potkulauta ikään kuin lähtisi liikkeelle, jos se huomaa, että nyt on 2 tai 3 tai jopa 4 ihmistä siinä kyydissä. Mutta tämän aiheen tiimoiltahan siis Anni Keski-Heikkilä jututti myös Lulu Rannetta meidän jutussa, joka totesi, että sähköpotkulautojen käyttöön on tulossa siis promilleraja, mikä olisi 0,5 promillea, mikä on siis silleen vähän, tai siis hyvä, että tulee, mutta samaan aikaan siis kaikkien niiden potkulautojen käyttöehdoissahan on siis niin kuin ehdoton, että jos olet nauttinut alkoholia, niin ei saa käyttää jotenkin kielto. Et sinällään 0,5 promillea on myös ihan salliva. Mm, mutta siitä tulee kuitenkin niin kuin sitten rikosoikeudellisia seuraamuksia, kun tähän asti... Kyllä se olisi ollut siis tankojuopumus niin, tavallaan tässä vaiheessa. Pyörässäkin se on, että siinä ei ole mun mielestä promille rajaa, vaan se on niin, että jos se ikään kuin on vaaraksi muille. Jos aiheutat haittaa liikenteessä, niin sitten ikään kuin siitä voidaan, mutta nyt on ikään kuin selkeä promille raja, niin, tai kun tulee selkeä promille raja, niin sitten poliisillakin on ikään kuin helpommat työkalut puuttua tähän aiheeseen. Niin mä puolustan näiden lautojen paikkaa niin kuin siellä täällä, niin kuin tällaisessa kaupungin liityntä liikenteessä, että esimerkiksi metron varresta pääsee jonnekin niin kuin kotiinsa. Ja sitten tavallaan esimerkiksi tuollaisen väliin mun mielestä se on hyvä kulkuneuvo. Mutta totta kai se, että jengiä kuolee ja loukkaantuu tätä tahtia edelleen, niin rajoituksia selvästi tarvitaan edelleen. Et paljon on muuttunut mun mielestä 5 vuodessa, mutta selvästi muutoksia vielä tarvitaan. Mutta sitten se on vaan, että mihin, kuinka paljon niitä voi tehdä, niitä rajoituksia ja muutoksia, mihin pisteeseen asti, että sitten ihmiset ei enää käytä niitä tai ne menettää sen arvonsa ja sitten tulee jotain muuta tilalle. Niin mä mielenkiinnolla odotan, että mihin suuntaan tämä kehittyy, koska sitten samaan aikaan maailmalla tosi moni iso kaupunki on vaan kokonaan kieltänyt niiden käytön ihan tämän turvallisuusaspektin takia. Ja viimeksi tällä viikolla oli joku Australian isompi kaupunki ilmoitti, että heidän kaduillaan ei enää sähköpotkulaudoilla ajella. Ja sitten tavallaan noikin rajoitukset pitkälti, tai että niinku vuokralautoja voi tiettyyn pisteeseen asti säädellä, mutta esimerkiksi tämä viimeisin kuolinturma, niin nämä oli siis kummallakin omat potkulaudat käytössä sekä tällä kuolleella että tällä nuorella, joka siitä sitten pakeni paikalta. Niin sit... Ja myös tämä kehän tunnelissa ajanut, niin kyllä, ei pääse vuokrapotkulaudalla yli 60. Joo, se olisi ollut aika nopeasti tuunattu vuokralauta, niin sitten tavallaan noihin puuttuminen ei sellaisella vuokralautasäätelyllä ratkea. Joo, mutta mun on pakko miettiä, että mä oon myös tällaisten puolesta puhuja, että mäkään en ihan hirveästi käytä. Mä yleensä Helsingissä yritän kävellä kaikkialle, mutta kyllä jos mulla on niinku kiire töihin vaikka, niin kyllä sillä laudalla pääsee huomattavasti nopeammin kuin millään muulla. Et sä mene kaupunkipyörillä? Minä menen kaupunkipyörillä. Mä rakastan kaupunkipyöriä. Sama, joo. Mä oon kulkenut joka päivä töihin niillä tämän koko kesän ajan. Talveksi pitää ostaa oma pyörä, koska ne poistetaan kyllä käytöstä. Joo, mun mielestä kaupunkipyörä on paljon turvallisempia. Se on varmasti turvallisempi, mutta minä tykkään kielää vaarallisista vaihtoehto. Siinä pitäisi tuoda sellainen niin kuin halvempi kiertahinta niihin pyöriin. Mm. Mun mielestä kaupunkipyörät on loistava konsepti sekä Helsingissä, mutta myös esimerkiksi Turussa ne toimii muista loistavasti. Turussa on paremmat. Okay. mutta se on 5. päivä ainakin Helsingissä. Siinä on se kausi. Mutta jos mä haluan, niin jos mun pitää päästä paikasta A paikkaan B, niin se on yleensä halvempaa ottaa sähköpotkulauta jollain ihme venture capital supertarjouksella, mikä niissä aina on, kuin ottaa se päivä niitä kaupunkipyöriä. Mutta ei niitä kannata ottaa sitä päivää. Niin, mutta jos se on... Mutta sä saat kokonaisen kuukauden 7 eurolla. Niin, tai silleen esim. Turussa mun mielestä se niin kuin kausi, joka kestää silleen, niin kuin viime vuonna kausi kesti jostain tyyliin, touko-huhtikuulta joulukuun loppuun, ja jos se koko kausi maksaa jotain, me nyt muistin, jotain 30, niin se on kyllä silloin aika pieni päiväkohtainen maksu. Kyllä, mutta se pitäisi olla se, jos mä haluan vain kerran päästä paikasta A paikkaan B, niin mun on vaikeampi käyttää sitä pyörää. Et mä toivon viestin että kaupunkipyöräihmisille, että tehkää ostakaa jostain jotain enkelisijoitusrahaa ja saakaa niitä vielä halvemmiksi. Tai verorahoja, mitä vaan. Mutta. Verorahoja. No, eikö niillähän niitä subventoidaan kuitenkin? Saako kokonaisveroaste nousta, että saadaan paremmat kaupunkipyörät? Kyllä Helsingillä on ylimääräistä rahaa ainakin. Okay. Turussa se menee kaikki junaan. Siinä tuli tiukkaa linjaamista. Toivotaan, että jatkossakin täällä Helsingissä pääsee paikasta A paikkaan B jollain kulkuneen välineellä. Kyllä. Mä mietin tuosta promillerajasta vielä sitä, että jos se nyt on siis se 0,5. Mä tein tällaisen laskelman. Mm-hmm.
jonkun promille laskuri verkkosivun avulla. Ja tämän mun laskelman mukaan, jos on niin kuin 80 kiloa about painava mieshenkilö, juo 2 tunnissa 4 alkoholiannosta, niin siitä tulee se niin kuin 0,5 promillea. Eli se voi tarkoittaa vaikka 3-16 sentin valkoviinilasia, jonka helposti juo 2 tunnissa tai vähemmässäkin. Niin mä vaan mietin siinä sitä, että miten ihminen, joka on vähän sellaisessa nousuhumalassa tai sitten vielä kovemmassa humalassa, niin kuinka iso niin kun este se oikeasti on, että siinä on joku, niin kun, että se on laitonta ajaa sähköpotkulaudalla sellaisella. Musta tuntuu, että ylipäätään ihmiset, jotka on humalassa, tekee kaikenlaista laitonta niin kun todennäköisemmin. Et mä en tiedä, että miten suuri se hyöty siitä sitten oikeasti, millainen rangaistus ihan siitä voisi esimerkiksi seurata? No sama kuin jos autolla ajaa. Ihan sama promillerajahan meillä on autolla. Eli voiko sinulta lähteä niin kuin sun ajokortti siitä, että sä oot ajanut niin kuin polkupyörällä tai tuollaisella? No polkupyörällä ei, koska se ei kuulu lainsäädännön piiriin, mutta en tiedä voiko lähteä ajokortti, mutta varmaan ainakin sakkoja voi tulla siitä. Sitten eikö teoriassa? Koska se ajokortti lähtee kuivumaan vain, jos se ylinopeus on tosi törkeä. Okei. Okay. Niin en mä tiedä, pääseekö sähköpotkulaudalla edes ihan. No todistettavasti pääsee siellä kehän ykkösen tunnelissa, mutta. Niin, mutta eikö teoriassa se on niin kuin mopo jo, kun se kulkee noin lujaa? Niin. Niin sitten kyllähän sulta voi moporattijopunksesta lähteä kortti. Että niin. Kai se on niin mahdollista. Jaa. Mutta kyllä varmaan siis niinku samat sakot tulee kuin mitä tai voi tulla kuin mitä autoillessa, missä myös se promille raja on se 0,5. No toivottavasti ihmiset miettis niin sitten kyllä tai muistais sen. Sehän on klassinen dilemma ollut aina, että teknologia kehittyy nopeammin kuin sääntely. Ja nyt näemme tekoälyllä vaikka yhtä aikaa tällä hetkellä, että nämä laudat on niin nopeat, että meidänkaan laite ei ole pysynyt perässä. Nyt hetellään kaikenlaista ja katsotaan, mikä toimii. Että vaikka se painorajakin mun mielestä ihan hyvä idea, mutta en tiedä, miten käytännössä sen voi toteuttaa. Niin kuin kyllähän kaksi ihmistä voi ihminen voi painaa niin kuin 50 kiloa tai 100 kiloa, niin sitten miten sä niin kuin pistät painorajan siihen väliin, tai niin kuin et mitenkään. Niin kaikkea tällaista varmaan. Voi olla, että tietyn painosta ihmistä ei sitten vaan enää pysty niin yksinkään että, niillä ajamaan. Säätely tulee, teknologia menee ja sääntely tulee pari vuotta aina perässä ja katsotaan, mihin päädytään. Mm. Pitäisikö tekoälyssä olla promillerajan? Joskus tuntuu siltä Twitterin feedia sillä tässä, että voisi olla ihan hyvä, että olisi. No mutta ehkä tähän levottomaan tunnelmaan on hyvä jatkaa tästä lopetukseen. Elikkäs, kun te olette ottaneet muutaman viinilasillisen ja olette sitten lähdössä sille sähköpotkulaudalla ajelemaan ja sitten tajuitte, että ei, että nyt on kyllä liikaa promilleja ja päätätte palata takaisin ravitsemusliikkeeseen ja ottaa vielä sitten yhden viinilasin ystävienne kanssa kotiinmenon sijaan, niin mistä te sitten siinä pöydässä keskustelette? No minä täältä aloitan. Suosittelin viime viikolla tätä huijaripodia ja siitä on tullut tosi kiva palautetta, niin mä jatkan samalla linjalla ja annan nyt tällaisen ihan vaihtoehdot tähän suositukselle. Eli jatketaan huijarilinjalla ja linjalla, missä ei ole varsinaisesti henkirikoksia, eli vähän tällaista cozy crime-genreä. Se on oikea termi, älä naura. Okay. Ensimmäisenä suosituksena, jos mieluummin kuuntelet vaihtelun vuoksi tällaista, missä tämä huijari on mies, niin tällainen podcast kuin Do You Know Mordecai, joka on USG Audion tekemä 6-osainen sarja tällaisesta miehestä, jolla on liikaa spoilaamatta, niin hänellä on niin kuin monenlaista identiteettiä. Ja tässä sarjassa tärppinä itse ei ole niin kuin yhtä hyvä kuin minusta nämä kaksi muuta, mutta tässä oli kiinnostavaa, että jututettiin myös tätä itse tekijää yhdessä jaksossa, mikä oli todella kiinnostava kulma tähän aiheeseen. No sitten taas erinomainen, jos palataan tänne nainen huijarina -osastoon, niin on tällainen kuin Believable the Coco Birdman Story, mikä on Dear Median tekemä podcasti. Kummatkin näistä löytyy kaikista yleisimmistä podipalveluista, mistä nyt ikinä meitäkään tällä hetkellä kuuntelette, niin
löytyy varmasti myös kumpikin näistä podcasteista sieltä ihan ilmaisena. Ja tämä on vähän pidempi, ihan uskomaton tarina tällaisesta naisesta, joka kertoo hyvin traagisesta, siis hyvin traagisesta lapsuudesta Saksassa. Ja alkaa tekemään sillä ihan siis mieletöntä tiliä itselleen. Hän tekee siitä sellaisen uran ja sitten joku hoksaa, että tämä nyt jotenkin vähän vaikuttaa värikkäältä tämä tarina. Ja tässä podcastin aikana toimittaja reissaa Saksan ja Yhdysvaltojen välillä ja on erinomainen, aika pitkä, mutta kuuntelin tämän hyvin putkeen, että aina töihin tullessa ja lenkkeellessä, niin se oli tämä, minkä laitoin soimaan. Ja tässä on ihan semmoinen, niin kuin saadaan ihan hyvä jotenkin loppu myös tälle tarinalle, että asiat eivät jää auki niin kuin joissakin True Crime -podcasteissa saattaa tapahtua. Sellaisia suosituksia. Mä apinoin tänään Rasmusta, nyt mulla on tällainen kaksiosainen suositus, josta ensimmäinen osa on pääkaupunkiseudun asukkaille tai täällä pyöriville. Tämä kuulostaa siltä, että nyt on tulossa joku tosi paha solvaus tai loukkaus. Ei, tämä on ihan asiallinen suositus. Ja se on nimittäin se, että Ateneumin Eero Järnefelt-näyttely päättyy tällä viikolla. Viimeinen päivä katsoa se on sunnuntaina 25. elokuuta, joten jos olet miettinyt, että haluaisit käydä katsomassa Järnefeltin Kolimaisemat sun muut, niin nyt on se hetki. Suosittelen. Minäkin suosittelen. Iso peukku Kolimaisemille kotiseudulle. Joo, se on ihan hieno näytös. Sitten on koko kansalle sarjasuositus, koska nyt vaikka kaikki eivät halua sitä vielä myöntää, niin syksy lähestyy. Ja syksy on se aika, kun aletaan katsoa sellaisia niin kuin cozy-sarjoja sitten kotona. Ja tällainen, aina puhutaan niin kuin oikeussalidraamoista. Musta tuntuu, että ne on ollut paljon esillä, kaikki nämä Suits ja Better Call Saul ja tällaiset on niin kuin tavallaan sellaisia hyvin tunnettuja, varsinkin niin kuin nuorempien kesken, mutta mä haluaisin suositella tällaista vähän vähemmän tunnettua tai vähän vanhempaa sarjaa kuin The Good Wife, joka on tällainen oikeussalidraama, jossa se lähtöasetelma on sellainen, että kun perheenäiti tai kotiäiti Alicia Florikin aviomies lentää lahjusseksiskandaalin saattelemana vankilaan, Alician täytyy kaivaa vanhat juristin paperinsa esiin ja ryhtyä elättämään lapsiaan asianajajan työllä. Ja tässä sarjassa on sekä rikos- että riita-asioita, mun mielestä tosi niin kuin mielenkiintoisesti rakennettuja ne jutut, ja tietysti myös ihmissuhdeasioita. Tämä on tavallaan sellainen välillä vakava tunnelmainen, toisaalta niin kuin hauska, ja tätä on tehty 7 kautta, kaikki ne on mun mielestä hyviä. Siellä myöhemmissä kausissa niin kuin liikaa spoilaamatta tulee myös sitten niin kuin poliittisia kuvioita tähän mukaan. Mut siis sarjan nimi on The Good Wife ja se löytyy Sky Showtimeista ja MTV Katsomo Plussasta. Eikö tämä nyt ole vähän sellaisia niin kuin originaali-lakiasioita, tuli ennen Suitsia ja muita tällaisia? Joo. Mä toivoisin, että tälle, mun mielestä tämä ansaitsisi samanlaisen renessanssin kuin mitä vaikka Gilmore Girls on saanut. Mun mielestä tämä on niin kuin tosi hyvä tuotanto. Joo, mä suosittelin viime viikolla Herrasmieshakkereita, joka on mun mielestä loistava podi, ja nyt se oli podilistojen kärjessä. Kuulemma, niin otan siis kaiken kunnian siitä. Heidän uudella jaksollaan ei ole mitään tekemistä asian kanssa. Mä en niin kuin Oskari ottaa sitä kaiken kunnian, jos Järnefeltillä on hirveät jonot. Joo. Niin se on kaikki sinun influenssoimaa. Mä jatkan kesän loppuun out of the box -suosituksilla. Suosittelen sekä Androidille että iOSille löytyvää sovellusta nimeltä Alarmy, joka on siis herätyskello. Mutta se on mun mielestä käänteen tekevä herätyskello on ollut ainakin itselleni aiemmin, että siinä voi säätää niin kuin tällaisia kaikenlaisia haasteita
jotta se niin kuin sammuu se herätys. Ja itselleni tämä käänteen tekevä oli se, että mä pistin siihen, että se sammuu vain, jos skannaa viivakoodin. Ja sitten mä asetin siihen siksi viivakoodiksi, jolla se sammuu, niin jonkun keittiöesineen, esimerkiksi kahvipurkin tai maitopurkin tai mitä ikinä, niin sitten, jotta se hälytys sammuu, niin on pakko mennä sinne keittiöön. Ja siinä vaiheessa, kun sen saa pois, niin on jo keittiössä keittämässä kahvia. Mun mielestä käänteen tekevä. En tiedä, salliiko iOS tällaista, itse olen Android-miehiä, mutta sama sovellus löytyy molemmista. Mä sanoisin, että enemmän kuin niinku puhelimen rajoitteet, niin sellaiset niinku aamuiset raivonhallintaongelmat voi olla niinku rajoitteena tällaisella. Se on, mutta siinä vaiheessa, kun sä oot viimoin sammuun, niin sä oot jo keittiössä, niin että siinä vaiheessa ainakaan mun itsehillintä riittää, että mä en enää mene takaisin sitten niinku sänkyyn. Lähinnä ehkä mä en tiedä, mitä mieltä mun puolensa olisi siitä, jos mä mönkisin sieltä sängystä yli jatkuvasti hälyttävän puhelimen kanssa keittiön eteen jotain maitopurkkia. Veikkaan, että jos niinku multa ei menisi hermot siihen, niin sitten menisi meilläkin niin multa ja muulta. Sitten toisena suosituksena on tullut mieleen ihan vaan, niin kuinka tosielämä usein muistuttaa satiiria, niin nyt jo vanha Pasila-sarja, joka löytyy edelleen Areenasta, niin tässäkin jaksossa on Pasilassa loistava niin satiirijakso kiinalaista työvoimasta, miten tilataan niin kuin, kiinalaista työ verrattuna näihin kuin sosiaalimman marjanpoimijoihin, niin tilataan näitä kiinalaisia ja sitten ne, tässä kaikki onkin yhtäkkiä iholääkäriä. Se on kestänyt aikaa mun mielestä ihan ok hyvin. Toinen on tämä, niin kuin, siinä on korruptiosatiirijakso, jossa poliisipäällikki miettii, että mitäs Pekka, että onko tämä purjevene, ja sitten ne menee purjehtimaan niin kuin tällaista yrityspommalta saamallaan purjeveneellä, ja sitten purjehtii sillä, että onko tämä nyt korruptiota vai eikö tämä ole. Niin suhtelen Pasila-sarjaa tuolta nyt jo yli 10 vuoden takaa, löytyy Yle Areenasta. Se kauden yksi pilotti ei ole hyvä, niin kuin se ei varmaan missään sarjassa melkein ole ollut, mutta se paranee sitten siitä. Pasila Yle Areenassa. Klassikko. No, molemmat klassikkojaksoja. Mä itse suosittelen toisen mahdollisuuden antamista. Tästä voi seurata ihan mitä tahansa. Tästä seuraan nyt aika konservatiivinen ja tylsä ratkaisu, mutta mä luin joskus aikanaan ton Edward Louisin Ei enää Edi -kirjan, jota en pitänyt mitenkään erityisen, niin kun, se oli tosi suitsutettu ja niin kun hehkutettu, mutta mun mielestä se oli kirjallisesti laiska ja kömpelö, ja en pitänyt sitä mitenkään erityisen hyvänä teoksena, ihan hauskaa, tai ei hauska varsinaisesti, mutta niin kuin luettava kirja niin sanotusti, mutta en jotenkin ajatellut, että lukisin hirveästi välttämättä hänen kirjojaan lisää sen jälkeen, mutta mun kirjahyllyssä on ollut pitkään hänen toinen kirjansa Väkivallan historia, joka on sitten odottanut lukemista, johon en ole jaksanut tarttua, mutta nyt tartuin sitten siihen, ja se oli huomattavasti parempi kuin tämä ensimmäinen kirja. Käsitteli tällaista toiseuden tunnetta ja ikään kuin omistajuutta omasta tarinasta. Ja se oli mun mielestä oikein mielenkiintoisesti kirjoitettu ja niin kuin kirjallisesti laadukas teos. Eli antakaa toisia mahdollisuuksia myös kirjailijoille. Onko se Väkivallan historia, niin kuin jatkaako se sitä Ei enää Edin tarinaa vai onko se itsenäinen? Joo, no itsenäinen, mutta jatkaa sinänsä. Että nehän on tällaisia oma elämäkerrallisia tyyppisiä, sen tyyppisiä kirjoja. Eli onko pakko lukea ekaksi? Ei ole pakko lukea. Okay. Voi jättää välistä. Toimii ilmankin. Saa ehkä kontekstia, mutta toimii ilmankin. Hei, eiköhän tässä ole aika pikkuhiljaa lopetella. Ja loppuu vielä hyviä uutisia niille, jotka meidän ääniimme ovat jo kyllästyneet ja eivät halua antaa meille enää yhtä mahdollisuutta ja kaipaavat Tuomas Peltomäkeä et kumppaneita takaisin, niin Tuomas palaa ensi viikolla takaisin uutisraportti podcastin äänitysstudioon ja pääsette hänen ihanaa rouheaa ääntään jälleen kuuloelmiinne eli korviinne suodattamaan minkä tahansa palvelun kautta tätä ohjelmaa kuuntelettekaan. Kiitos siis tästä jaksosta ja kiitos kesästä, Rasmus. Kiitos. Heini. Joo, kiitoksia kaikille kesästä sekä teille että seurasta kuulijoille. On ollut mahtavaa tehdä yhdessä rapsaa teidän kanssa. Kyllä. Ja Oskari. Kiitos, kiitos. Me ehkä kuulemme, ehkä emme kuule, mutta uutisraporttia kuulette jatkossakin. Siitä voimme olla varmoja. Kiitos siis kaikille kesästä ja jos tätä nyt kuuntelette, niin kaiken mitä teiltä korviinne tulee, niin on sinne toimittanut meidän äänen ja kuvan leikkaava ja ulospäin toimittava Ville Veikko Niemelä. Kiitos siis ja mukavaa
loppukesää ja syksyn alkua.